kuulijat, toivottavasti olette pysyneet linjoilla tämän pienen hetken, jonka sometauolla olin. Minulla oli rannepoikki syynämä. Tarkempia kysymyksiä ranteesta voi laittaa IG-direkteissä minulle. IG:ni näkyy tuolla ruudulla. Tämän päivän yö. Siis 3:00 minä tätä nyt kyllä yöllä kuvaan. Mutta tämän päivän kirsikkänä toimii teoria siitä, onko Wildfire Skylarin ja Kain lapsi. Tämä teoria haisee ja kovaa. Jos teillä ei ole mitään käsitystä siitä, miten teoria menee, tässä pieni läpikäynti. Eli Wildfire oli Kain ja Skylarin kolmas lapsi tulevaisuudesta. Ensin aikamatkat ajassa taaksepäin, eli nykyhetkeen. Wildfire omistaa voiman, joka on lähelläkäin tulivimaa. En itse usko tähän, sillä kuumuus on yksi yhdistymisen luomia elementaalivoimia. Eli se ei ole lähelläkäin tulivimaa, joka on luomisen elementu. Tämä opin sukeltamalla syvälle ninja-koulureen. Sitten se, että Wildfirella on samanväriset hiukset kuin Skylarilla. Tämä on hevon käristystä koko juttu. Ups, ei olekaan, sillä tarkemman googlailun jälkeen kävi ilmi, että heillä on molemmilla punaiset hiukset. Lähde on prickling. En silti pidä epätodennäköisenä, etteikö joku muu olisi voinut synnyttää punajuuksista lasta kuin Kai tai Skylarin äiti. Myöskään tämä väite siitä, että Kailla ja Glorilla on jo 2 lasta ennen Wildfire syntymää, ei ole. On hevonkäristystä. Jos heillä olisi jo lapsia, kaikenlaista sortimenttia, mikeivät he olisi noita lapsia hylänneet. Mikä oli Wildfireissa niin pielessä, että heittävät toiseen valtakuntaan huoltajapotin kerskaksi. Yksi asia tässä teoriassa kuitenkin käy järkeen. Ajanvartijat. Wildfire tuli siis aikamatkaten nykyhetkeen, eli taaksepäin, jotta hänestä pystyi tulemaan Kain ja Skylarin tulevaisuuden tytär, eikä nykyhetken tytär. Ajanvartijat siis varmasti auttoivat taaksepäin menemisessä, sillä vaikka Wildfirein vanhemmat etsivät mega-asetta, joilla lähettää tytärensä pois, he löysivät vain spintitu-aseiden lopullisen Dragon-modon. Sitten juuri aikapyörteestä pois päässeet ajanvartijat astuivat paikalle ja lähettivät löytämillä aikaterillä Wildfirein taaksepäin, eli nykyhetkeen, ja raisatsivat itse pois Spititsu Dragon-modon loikärmeellä. Tämä lopu ei ole hevonkäristystä. Moikka!